No Jape tässä terve. Mitäpä tyypit? Nyt olisi taas se aika vuodesta, kun lähdetään listaamaan vuoden odotetuimpia leffoja ja vähän muitakin juttuja. Ja tämä taitaa olla jo neljäs tällainen video, mitä mä teen. Eli jonkinlaisesta perinteestä voidaan jo puhua. Ja mä tiedän. Nyt mennään jo yli helmikuun puoliväliin, mutta tässä nyt on perinteiseen tyyliin taas ollut vähän kaikenlaista, ja jos nyt ihan rehellisiä ollaan, niin eipä tuo alkuvuosi tammikuun varsinkaan yleensä ole elokuvien suhteen semmoinen, että siellä mitään hirveän päräyttävää tapahtus. Ensi iltaa ei yleensä tule mitään hirveän superkiinnostavia tai superhyviä elokuvia, kysykää vaikka Red Letter Medialta. Joten eiköhän me olla ihan ajan tasalla ja sormipulssilla, vaikka tehdäänkin tämä video tänä vuonna hieman totuttua myöhemmin. Ja täytyy myöntää, kun mä alkoin ensimmäistä kertaa päässäni vähän hahmottelemaan tätä listaa, niin tuntui, että hetkinen. Nyt tekee jo todella tiukkaa saada aikaiseksi edes 10 nimeä, joita mä ottaisin tähän listalle mukaan. Koska ne julkaisuaikataulut, mitä mä kattelin, ei tuntunut sisältävän niinkö mitään, mikä lähtökohtaisesti olisi isommin säväyttänyt, mutta sitten kun rupesin pikkusen tarkemmin katsomaan, että hetkinen, onhan täällä tuo ja hei tuo ja tuokin tulla ja aha, tämmönenkin on tulossa, niin kas kummaa, mulla olikin yhtäkkiä kasassa jo lähemmäs toistakymmentä nimeä ja niinpä semmoista pienimuotoista raakaamistakin joutui käymään tämän listan suhteen tänä vuonna. Varmasti osa teistä osaakin jo pikkusen ennakoja, että mitä nimiä mä oon ottanut tänne listalle mukaan, mutta toivon mukaan siellä on muutamia yllätyksiäkin seassa. Ja perinteisen tyyliin täytyy myös todeta tässä vaiheessa, että vaikka nämä elokuvat onkin tällä listalla, niin mä en todellakaan oota, että tässä olisi mikään vuoden 10 parhaa elokuvan lista, vaan nämä on semmosia nimiä, mitkä mua syystä tai toisesta kiinnostaa etukäteen. Ja pitkin vuotta, niin onpahan sitten aiheita mistä porista. Mukana on varmasti jälleen kerran karmasevia pettymyksiä ja myös iloisia yllättäjiä ja kaikkia muuta siltä väliltä. Joten eiköhän tästä tule elokuvia ja vähän muidenkin juttujen kannalta taas yksi oikein hieno vuosi. Mutta tällä kertaa mä pian tosiaan nämä ennakkolätinät, montakohan kertaa olette kuullut tuonkin, pian nämä ennakkolätinät nyt lyhyenä ja totean vaan, että haluan nähdä kommenteissa myös teidän valinnat ja ne jutut, mitä oottelette tältä vuodelta eniten. Niitä on aina yhtä mielenkiintoista lueskella, etenkin jos mukana on oikein semmosia hyviä perusteluita. Mutta sepä siitä, ja nyt mennään tämän listan pari. Olkaapa hyvä. Videopelielokuvien historia on tunnetusti täynnä toinen toistaan murheellisempia tapauksia, mutta se ei ole estänyt elokuvan tekijöitä yrittämästä tarmokkaasti kerta toisensa jälkeen. Ja kerta toisensa jälkeen uudetkin yrittäjät saavat todeta, että ne tutut ongelmat tuon genren suhteen ovat edelleen läsnä, eivätkä lopputulokset ole tyydyttäneet sen kommi yleisöitä kuin kriitikoitakaan. Vuoden 2020 yrittäjä on Sonic the Hedgehog, ja siinä missä Nintendo oma keulakuva Mario sai oma elokuvansa jo lähes 30 vuotta sitten, Sega vastaiskua on saatu odotella tähän vuoteen asti. Ja kuten kaikki tietää, alunperinhän Sonicin piti ilmestyä jo viime vuoden puolella, mutta kiitos nimikkohahmo alkuperäisen designin saaman murskapalautteen, tekijät päättivät puhaltaa pilliin ja ottaa pienen aikalisen korjatakseen tuo osa-alueen, ja Sonicin perinteisemmän ilmeen myötä ilmapiiri elokuva ympärillä onkin muuttunut huomattavasti myönteisemmäksi. Rehellisesti puhuen, huomat odotukset elokuvan suhteen on täysin olemattomat, mutta toivon silti ihan vilpittömästi, että tämä olisi vihdoin se elokuva, joka tavallaan rikkoisi tuo videopelielokuvien eräänlaisen kirouksen, ihan jo sen takia, että ne alkuperäiset Sonicit oli mulle lapsuudessa rakkaita pelejä, ja toisekseen, jos tämä elokuva hitti, se voisi palauttaa Jim Carreyn takaisin parasvaloihin, koska siinä on toinen tapaus, jonka suuri fani mä olin nuorempana. On selvää, että Sonic on tehty nimenomaan nuoremmille katsojille, eikä mun kaltaisille vanhuksille, mutta jos leffa onnistuu luomaan edes ripauksen siitä Sonic-pelien tarjoamasta vauhdikkaasta ja värikkäästä menosta, se on mun kirjoissa onnistunut. Scarlett Johanssonin näyttelemä Black Widow, aka Natasha Romanoff, on ollut jo vuosia yksi Marvel-elokuvien vakiokasvoista, mutta kerta toisensa jälkeen naisen rooliksi on jäänyt näyttäytyä pikemminkin sivuroolissa kuin elokuvien keulilla. Musta leski on saamassa kuitenkin tänä vuonna vihdoin oma elokuvansa, joka on sattuneesta syystä tietenkin hieman yllättävää, ja perinteisemmän MCU-rymistelyn sijaan luvassa vaikuttaisi ainakin etukäteen olevan jonkinlainen vakoilu-thrilleri, jossa ei toivon mukaan nähdä minkäänlaisia ulkoavaruuden möllien invaasioita, vaan taisto ja vääntö käyttäisiin niin sanotusti ihan vaan oman porukan kesken. Black Widowin trailerit ovatkin tarjonneet mukava erilaiselta vaikuttavaa kamaa, ja aiempien Marvel-elokuvien sijaan mieleyhtymiä puskee enemmänkin James Bondien ja Bourne-elokuvien suuntaan, eikä se ole yhtään huono asia.
Toki mukana on niitä pakollisia CGI-toimintakohtauksia, mutta myös fyysisempää ja aidompaa nujakointia, ja tätä suuntausta tervehdi ilolla, sillä eiköhän kaikilla ole edelleen melkoinen ähky isojen taisteluiden suhteen Infinity Warien ja Endgamein jäljiltä. Scarlett Johansson on näyttelijä, joka harvemmin jättää mitään toivomisen varaa, ja koska Black Widow näyttäisi ainakin etukäteen vetävän rohkeasti omaa suuntaansa, luvassa voi olla yksi alkaneen elokuvavuoden positiivisimmista yllättäjistä. Tai ainakin toivon niin. Pikkujätkänä meikäläisen lapsuutta määrittelivät kolme isoa lelusarjaa. Meillä olivat He-Manit, meillä oli Turtlesit ja meillä oli Action Force, alkuperäisnimeltään G.I. Joe. Noiden kahden muun tapaan G.I. Joe ei ollut pelkkä lelusarja, ja vaikka alkuperäistä piirrossarjaa ei nähtykään Suomessa, sarja kasvatti suosiotaan suomenkielisen sarjakuvalehden kautta, jonka innokkaisin pläräjiin itsekin kuuluin. Noihin aikoihin kaikki mahdolliset ninja-jutut olivat kaikista kuuminta kamaa, joten totta kai lehden sivulta löytyi heti kaksi suosikkia ylitse muiden, Storm Shadow sekä Snake Eyes. Kaksikko nähtiin valkokankailla jo vuosikymmen takaperin kahdessakin eri G.I. Joe-elokuvassa, mutta eivät Rise of Cobra tai Senkoomin Retaliation-niminen jatko-osakaan saaneet sarjafaneja hytkymään erikoisemmin innostaa. Elokuvilla on oma hönttivihdearvonsa, mutta kaiken kaikkiaan ne olivat melkoisen unohdettavia tapauksia. Tänä vuonna leffasarjaan koitetaan puhaltaa uutta liekkiä Snake Eyesin oma elokuva myötä, joka keskittyy kertomaan tämän kaikin puoli äänettömän, mutta silti huippuvaarallisen soturin alkuperää. Vaikka onkin ollut aina tästä Yin ja Yang kaksikosta enemmän Storm Shadowin miehiä, Snake Eyesin ympärillä on ollut aina ehkä hiukan kiinnostavampi aura, sillä hahmoa on aina ympäröinyt tietynlainen mystisyys ja salaperäisyys, vaikka tyypin taustaa onkin avattu jonkin verran sarjakuvien sivuilla. Ensimmäisissä elokuvissa Snake Eyesin maskin takana lymyili Darth Mauliakin näytely Ray Park, mutta tällä kertaa rooli on ottanut Henry Golding, ja jo tämä valinta on saanut hahmon kovimmat fanit kihisemään kiukusta, sillä alunperin hän Snake Eyes oli sarjakuvissa vaaleatukkainen jenkki, eikä englantilais-malesialainen Golding vastaa ulkonäöltään tuota kuvausta. No, vaikka tavallaan ymmärrä fanien reaktion, sillä lähdemateriaali sorkkiminen herättää aina tunteita, elokuvan lopputuloksen kannalta tuolla ei liene isompaa merkitystä, vaan tärkeämpää on se, että mihin suuntaan tekijät ovat tällä kertaa suuntaamassa. Jos elokuva jatkaa edeltäjiensä tapaa Michael Bay-henkisellä höttölinjalla, Snake Eyes on varmasti yhtä unohdettava kuin aiemmat osatkin, mutta jos taas tähän projektiin on yritetty upottaa edes hintsan verran aidosti kiinnostavaa storia sekä toimintaa, jossa olisi aidosti särmää ja esimerkiksi kunnon lähitaistelua, luvassa voi olla jopa aidosti viihdyttävä ja kiinnostava elokuva. Kun lähdetään listaamaan valkokangashistorian legendaarisimpia jättiläisolentoja, kaksi nimeä nousee ylitse muiden. King Kong sekä Godzilla. Muutaman viime vuoden aikana molemmat näistä mörssäreistä ovat saaneet omat uudet Hollywood-elokuvansa, ja koska molemmat julkaisut ovat ilmestyneet Universalin toimesta, totta kai näiden elokuvien täytyy myös linkittyä toisiinsa trendiksi nousseeseen Marvel-tyyliin. Loppuvuodesta ilmestyvä Godzilla vs. Kong ei ole suinkaan ensimmäinen kerta, kun nämä kaksi jättiläistä kohtaavat, mutta se on ensimmäinen kerta vuosikymmeniin ja ensimmäinen kerta, kun tämä tapahtuu suuren luokan Hollywood-elokuvassa. Vaikkeivat viime vuosien Godzillat tai Skull Islandit ole olleetkaan mitään elokuvataiteen merkkiteoksia, ne ovat tarjonneet silti sopiva annoksen jättikokoluokan mäiskintää, ja sitä myöten ainakin itselleni tarpeeksi viihdearvoa, että olen nauttinut niistä pääosin ihan mukavasti, eikä Godzilla vs. Kongilta voi odottaa ainakaan yhtään vähempää. Oikeastaan ainoa toiveni tämän elokuvan suhteen on se, että painit käytäisiin oikeasti päivänvalossa, eikä jälleen kerran keskellä yötä vesisateessa, koska ainakin viimevuotinen King of the Monsters kärsi liikaakin tuosta visuaalisesta valinnasta. Mä meinaan siis, että kun nämä kaksi pistetään kerrankin vastakkain, olisiko se liikaa vaadittua, että katsojat vois oikeasti nähdä, että mitä ruudulla tapahtuu. No mutta joo, kunhan tarjolla on vain jättimäistä mäiskettä, tarpeeksi sortuvia rakennuksia sekä paniikissa kiljuvia ihmisparkoja, niin meikäläinen on täysin tyytyväinen. Christopher Nolan on niitä ohjaajia, joiden jokainen uusi elokuva on jo itsessään aikamoinen tapaus, ja jo ennen ilmestymistään ne tuntuvat keräävää ympärilleen jättimäisen hypeen ja tietynlaisen auran, jonka syntymisestä pitävät huolen miestä täysin estoitta fanittavat katsojat. Toisinaan nämä elokuvat eivät ole onnistuneet lunastamaan jättimäisiksi paisuneita odotuksia, mutta parhaimmillaan Nolanin leffat ovat olleet lähestulkoon järisyttäviä elämyksiä, jotka toimivat niin monella eri osa-alueella tarjoten sekä hengästyttäviä visuaaleja että kunnon pähkinää purtavaksi. Tenet on Nolanin ensimmäinen elokuva 3 vuoteen ja tuttuun tapaan rummutus sen ympärillä on lähtenyt käyntiin jo aikoja sitten.
Tälläkään kertaa katsojille ei ole annettu turhan paljon etukäteistietoa, ja hyvä niin. Trailerien perusteella Tenetiltä on lupa odottaa jännitystä, jonkinlaista agenttiseikkailua sekä tietysti kunnon mysteeriä, ja ainakin trailerien perusteella jälki on jälleen taattua ja tyliteltyä Nolania. Tenetin keulilla nähdään muun muassa Black Clansmanissa loistanut John David Washington, ja mukana on muitakin kiinnostavia nimiä, kuten seuraava Batman Robert Pattinson sekä tietysti Nolanin luottoheppa Michael Caine. Lista erikoisin nimi on ehdottomasti Sean Avery, joka ei sano elokuvayleisölle varmasti yhtään mitään, mutta jääkiekoystävät muistavat miehen varmasti NHL-kaukaloista, yhtenä liigahistorian parhaimmista ja pahimmista agitaattoreista, ja koska mies edusti pitkää suosikkijoukkuettani New York Rangersia, tämä erikoinen valinta on omia lisäämään omaa mielenkiintoani Tenettiä kohtaan. Varmasti yksi vuoden puhutuimmista ja mielenkiintoisimmista elokuvatapauksista meni syten tai saveen. Vaikka DC ja Warner saivatkin oma sarjakuva-elokuva-universumissa käyntiin varsin yskähdellen, yhtiön kone on alkanut pikkuhiljaa lämmetä, ja muutamaa näistä viime vuosien elokuvista on voinut sanoa jopa aidosti viihdyttäviksi. Ensimmäinen sivukääntäjä oli 3 vuoden takainen Wonder Woman, joka oli kaikessa naivissa sinisilmäisyydessään ja vilpittömyydessään tavallaan aidointa supersankarifilmatisointia sitten Christopher Reevin ensimmäisten Superman-elokuvien. Vaikka DC onkin sittemmin luopunut suunnitelmistaan rakentaa MCU:n kaltainen elokuvauniversumi sekä muutamista tuon palan pelikeskeisistä näyttelijöistä, kuten esimerkiksi Henry Cavillista ja Ben Affleckista, Gal Gadotin Wonder Woman porskuttaa edelleen eteenpäin. Jatko-osa kantaa nimeä Wonder Woman 1984, ja se sijoittuu nimensä mukaisesti viime vuosina trendikkäksi palanneille 80-luvulle. Gadotin lisäksi myös edellisessä osassa nähty Chris Pine tekee paluun, ja tällä kertaa pahisrooleissa pyörivät Game of Thronesistakin tuttu Pedro Pascal sekä Kristen Wiig. Toistaiseksi nähdyissä trailereissa isomman vaikutuksen on tehnyt tähän mennessä mukiin menevä uusi versio New Orderin Blue Monday-klassikosta, mutta ainakin näennäisesti elokuva näyttäisi jatkava edeltäjensä jalanjäljissä. Eli mukana on sopivasti värikästä paahtoa, romanssin poikasta, isoja toimintakohtauksia sekä dramaattista monologiaa, ja jos elokuva onnistuu yhtä hyvin kuin edeltäjänsä, luvassa on varmasti yksi tulevan kesän viihdyttävimmistä blockbuster-jättiläisistä. Ja sitä paitsi, elokuva, jossa lassoa käytetään liaanina pitkin jumalata salamoita, ei voi olla millään täysin paska. Vaikka remakeit ja rebootit ovatkin olleet viime vuosina kovassa huudossa, täytyy sanoa, että Top Gun ei kuulu todellakaan niihin leffoihin, joiden odotin saavan jatko-osan 2020-luvun kärkeen. Vuonna 1986 ilmestynyt ensimmäinen Top Gun on yksi vuosikymmenensä definitiivisimpiä elokuvia, ja siinä oikeastaan kaikki elementit, jotka tekivät kasarileffoista parhaillaan niin mahtavia. Juustoa, machoilua, uskomatonta musaa, jenkkilipu häpeilemätöntä liehumista ja silti samalla jotakin sellaista vilpittömyyttä, johon nykyelokuvissa harvemmin törmää. Saapa tosiaan nähdä, onko tällä 34 vuotta myöhemmin ilmestyvällä jatko-osalla pokkaa vetää hommaa samalla tavalla yhtä överiksi, mutta ainakin elokuva ensimmäiset trailerit vakuuttivat meikäläisen saman tien, ja vähemmän yllättäen etenkin toiminnallisemmat hävittäjäkohtaukset ovat henkeä salpaavan näköisiä. Käsittääkseni valtaosa näistä kohtauksista on tehty ihan aidoilla koneilla ja aidoissa lokaatioissa, eli jo pelkästään visuaalisilta puitteiltaan elokuva tulee olemaan must-see-osastoa teatterikierroksellaan. Ikinuoren Tom Cruisen lisäksi elokuvassa nähdään Miles Tellerin, Jennifer Connellin, John Hammin, Ed Harrisin ja jopa paluun tekevän Val Kilmerin kaltaisia nimiä, joten näyttelijäpuolellakin elokuva vaikuttaa ainakin paperilla erittäin lupaavalta. Muusikko Kenny Loggins on myös varmistanut, että hänen legendaarinen Danger Zone-biisinsä kuullaan edeltäjän tapaa myös tässä elokuvassa, joten kaiken kaikkiaan pullat tuntuvat olevan ennakkoon hyvin uunissa Top Gun Maverick -nimeä kantava jatko-osa suhteen. Ja kun puhutaan jatko-osista, joita ei todellakaan osannut odottaa, tässä on vielä Top Gunienkin yllättävämpi nimi. Eddie Murphyn Coming to America, suomeksi Prinssille Morsian, on yksi meikäläisen all-time komediasuosikeista, mutta täytyy sanoa, että en varsinaisesti ole koskaan odottanut näkeväni, kuinka prinssi Akeemin tarina jatkuisi. Eddie Murphy oli kuitenkin toista mieltä, ja kun pitkään tuotantolimbossa olleesta elokuvasta alkoi tihkua ensimmäisiä behind the scenes -kuvia, oli pakko uskoa, että niin se tämäkin elokuva vaan toteutuu. Viime vuosina Murphy on tehnyt pienimuotoista paluuta parasvaloihin, ja toivon mukaan Prinssille Morsian 2 on se elokuva, joka sementoi Murphyn paluun lopullisesti,
joskin on pakko myöntää, että siinä on omat riskinsä, kun lähdetään lämmittelemään uusiksi yli 30 vuotta vanhaa komediaklassikkoa. Moni ensimmäisessä osassa nähty näyttelijä tekee paluun tälläkin kertaa, joten saapa nähdä, pystyykö keski-iältään rajusti vanhentunut työryhmä iskemään uusiksi vielä sitä kipinää, joka teki ensimmäisestä osasta niin toimivan kalakuivalla maalla komedian. Murphyn ja Arsenio Hallin lisäksi vanhoista nimistä ovat mukana jälleen muun muassa James Earl Jones sekä John Amos, ja uusina niminä nähdään muun muassa Wesley Snipesia sekä Tracy Morgania, joten ainakaan castingista homma ei jää kiinni. Prinssille Morsian kakkonen ei kuulu todellakaan niihin elokuviin, joilta odottaisin tänä vuonna mitään ihmeitä, mutta jo pelkästään Murphyn kannalta toivon, että elokuva osoittautuisi edes jonkinlaiseksi hitiksi, sillä kyllähän se niin on, että kun Eddie Murphy saa moottoriturpansa käyntiin, niin maailma on aina hetkellisesti ihan vähän parempi paikka. Ja ettei menisi pelkäksi elokuvien listaamiseksi, napataan mukaan jotain videopelipuoleltakin. Cyberpunk 2077 on Witcher-pelisarjastakin vastanneen CD Projekt Redin ikuisuusprojekti, josta yhtiö ilmoitti ensimmäistä kertaa jo vuoden 2012 puolella, eli 8 pitkää vuotta sitten. Vuosien mittaan peli on edennyt hitaasti, mutta varmasti, ja siitä asti, kun yhtiö sai valmiiksi Witcher 3, se on keskittynyt entistä tiiviimmin valmistelemaan Cyberpunkia julkaisua varten. Kuten nimestä voi jo päätellä, peli sijoittuu tulevaisuuteen ja Night City-nimiseen amerikkalaiskaupunkiin. Pelin tarjoama tulevaisuus ei ole mitenkään ruusunen, vaan valtion ja niin sanotun normiyhteiskunnan romahdettua vallankahvaan ovat tarttuneet jättiyritykset sekä armeija, ja samalla kun nämä tahot hallitsevat esimerkiksi internettiä ja yleistä järjestystä norsullutorneistaan, katutasolla reviireistä taistelevat erilaiset jengit ja hämäräveikot. Vaikutteita on otettu selvästi esimerkiksi Blade Runnerin, Judge Dreddin sekä Robocopinkin maailmoista, ja kaiken tämän keskelle pelaaja pudotetaan luomaan omaa tarinaansa. Kaiken ennakkoon nähdyn perusteella Cyberpunk 2077 tulee viemään avoimen maailman roolipeliseikkailut uudelle tasolle, ja peli näyttää suorastaan naurettavan kustomoitavalta, lähtien ihan pelattavasta hahmosta, jonka pelaaja tulee luomaan ihan itse taustatarinaa myöten. Tekijöiden mukaan pelin tarina tulee muovautumaan pelaajan tekemien ratkaisujen perusteella, eli kyseessä ei ole mikään kaavamainen putkijuoksu, vaan peli, joka menee aina sinne suuntaan, mihin pelaaja haluaa sen menevän. Vuosien varrella peli ennakkohype on kasvanut melkoisiin mittoihin, eikä Cyberpunkia odottaneiden pelaajien, mukaan lukien itseni, henkiselle hyvinvoinnille tehnyt ainakaan hyvää se, että alun perin huhtikuulle ilmoitettua julkaisua siirrettiin ensi syksyyn asti. Vuosien odotuksen jälkeen oltiin jo niin lähellä, mutta kalkkiviivoilla matto vetästi vielä kerran jalkoja alta. No, vakavasti ottaen on vain ja ainoastaan hyvä asia, että tekijöillä oli pokkaa ottaa vielä pieni aikalisä peli viimeistelyn takia, sillä kukaan tuskin haluaa käsinsä puolivalmista ja hiomatonta peliä kaiken odotuksen jälkeen. Cyberpunk 2077 näyttää aidosti peliltä, jolla on potentiaalia tehdä jotain täysin uutta ja mullistavaa, joten peukut pystyyn, että homma osoittautuu lopulta kaiken odotuksen arvoiseksi. Syyskuun 17 odottelemaan, olettaen siis, että peli ilmestyy oikeasti tuolloin. Okei, tämä vuoden ykkönen ei tule varmasti kellekään yllätyksenä, sillä kuten on jo monesti maininnut, alkuperäinen Ghostbusters on mun kaikkien aikojen suosikkielokuvani numero uno, ja tästä tulevasta jatko-osasta on ehtinyt tekemään jo yhden ennakointivideonkin. Tuolla edellisellä videolla, jossa käyn läpi elokuva ensimmäistä traileria, kerron jo oikeastaan kaikki ajatukseni Afterlife-nimen saaneen kolmososa suhteen, joten jos haluat kuulla vartin verran sekalaista hölinää aiheen tiimoilta, kaivappa tuo parin kuukauden takainen video esille. Ghostbusters Afterlife on tosiaan se kolmas elokuva tähän sarjaan, jota sarjan fanit ovat odotelleet vuosikymmenien ajan, ja koska elokuvaa on luvattu ja taas peruttu ja luvattu ja taas peruttu niin monta kertaa ajan saatossa, oli jo itsekin luopunut kaikesta toivosta jatko-osien suhteen, enkä rehellisesti sanoen edes toivonut enää minkäänlaista jatkoa, sillä ajatus 70 lähestyvistä haamujengiläisistä aavejahdissa ja vieläpä vajaalla porukalla ei tuntunut paperilla kovinkaan kiinnostavalta idealta. Onneksi myös kolmannen elokuvan ohjaksi astunut Jason Reitman, eli siis alkuperäisleffat ohjanneen Ivan Reitmanin poika, on ollut myös samaa mieltä, ja sen sijaan, että Afterlife koittaisi viritellä mitään vanha jengi kasassa vielä kerran uudelleen lämmittelyä, fokus on siirretty selkeästi seuraava sukupolven suuntaan, ja elokuvan keulilla nähdäänkin Finn Wolfhardin kaltaisia nuorempia nimiä. Ja kyllä, vanha jengi on myös tulossa takaisin, kuten ennakko on jo varmistettu, mutta heidän osuutensa elokuvasuhteen on pidetty vielä visusti salassa.
Toistaiseksi Ghostbusters Afterlifeista on nähty vasta yksi sopivan niukasti tietoa antanut traileri, joten elokuvan tarinasta ei tiedetä vielä oikeastaan mitään muuta kuin se, että New Yorkin sijaan tapahtumat sijoittuvat tällä kertaa pienempään amerikkalaiskaupunkiin, ja ihan hyvä niin, sillä jo kolmas elokuva, jossa maailma pelastettaisiin isosta omenasta käsin, tuntuisi jo turhalta kierrätykseltä. Henkilökohtaisesti en odota, että Afterlife tarjoaisi mitään, mikä menisi samalle viivalle tai edes lähelle alkuperäiselokuvan totaalista parhautta, mutta suhtaudun siihen silti suht avoimin ja luottavaisin mielin, ja oikeastaan ainoa toive on se, että se olisi sävyltää edeltäjiensä kaltainen, eli huumori olisi aidosti hauskaa ja pelottavat jutut edes jossain määrin pelottavia. Vuoden 2016 kaltaista mahanlaskua tuskin nähdään toistamiseen, ja haluaisin ainakin uskoa, että Jason Reitman tietää vastuunsa ja suuret saappaansa, eikä olisi lähtenyt tekemään Afterlifea, ellei hänellä olisi ollut jotakin aidosti kiinnostavaa kulmaa aiheen tiimoilta. En odota, että Ghostbusters Afterlife tulee olemaan vuoden paras elokuva, mutta ainakin itselleni se on mainitusta syistä ehdottomasti alkaneen vuoden kiinnostavin elokuvatapaus.